sitten viivan kautta. Laukaus jälleen, Ranne torjuu. Torjuu se eteensä, mutta ei pysty HPK-pelaajat kiekkoa laittamaan siitä enää uudestaan kohti maalia. Makkonen. Makkonen keskelle. Jätala. Jätala pommittaa kiekko sisään ja Kalpa iskee kauden ensimmäisen maalinsa. Maalintekijä 26, Jenna Hietala. Kakkoskentän sentteri. Hyvä laukaus siitä pakijaloista. Aika kivasti oli Kalpan kannalta peitettynä tuo Gabrielen näköyhteys kiekkoon. Ja 9.09 on maalin syntyaika. Pohjalaa.